Joo, Jumalan rauhaa. Mä tässä just kotona ajattelin, että kun rukoilin, niin kun tänne tullessa, niin mä ajattelin, että tulee kiittää Jumalaa, että hän on antanut tämmöisen mahdollisuuden, että me saamme täällä laulaa ja soittaa ja puhua ja julistaa evankeliumia Jeesuksesta. Tämä on niin kuin Jumalan niin kuin mielisuosio tavallaan ja siunaus, että meidän tulee kiittää häntä, että hän on nähnyt meidät niin kuin arvollisiksi palvelemaan evankeliumia, palvelemaan Jumalaa ja palvelemaan ihmisiä. Joo, otetaan tässä nämä kolme laulua. Olen puhtaassa kauniissa rakkaudessa, olen Jumalan pojassa Jeesuksessa. Olen täydellisesti onnellinen. Hänessä kaikesta kiitollinen. Olet minun parhain ystäväni. Olet Jumalan totuus hengessäni. Olet ottanut minut omaksesi. Sain tulla sinun luoksesi. Olet ikuisesti ylistetty Jumala. Olet minulle sieluni unelma. Olet elävä ja todellinen. Hyvä täydellinen, uskollinen. Olen täyttynyt pyhässä hengessä. Olen edessäsi avoimella sydämellä. Olen saanut sinulta voitelun ja hyvän osan sinussa siunatun. Olet ikuisesti ylistetty Jumala. Olet minulle sieluni unelma. Olet elävä ja todellinen. Hyvä täydellinen, uskollinen. Joo, kiitos rakas Jumala Jeesuksessa. Ja eheäksi hän tekee mun sieluni Jeesukselle sen puhdistaa. Hän taivasta antaa lauluni, se soi Jumalan kunniaa. Hän lohduttaa minua hengellään poikansa kuvan kirkastaa. Nyt luotan Jeesus ystävään. Hän kaiken uudistaa ja säveleni soi hänen armostaan, joka Jumalasta mulle.
innoitukseni valostaan. Se on sielussani sampumaton. Sinä katselet minua kauniilla silmilläsi. Näet lapsen mun sisälläni. Ja kun sä asut mun sydämessäni, mun elämäni on isälläni. Joo, kiitos Jeesus todella, että ja sitten tämä Mika Lehtelän runo vielä, jonka sävelsin sitten. Aamen, kiitos Jeesukselle joka paikassa. Ja hyvä paimen pitää meitä rakkaina lampainaan. On Kristus sinussa ikuisesti kirkkauden toivona. Ja Jeesus on täynnä aina armoa ja totuutta. On Kristus Jeesus ristiin naulittu kerran uhrina. Ja Jumala pitää sinua aina rakkaana lapsena. On Jumala kuolleista herättänyt rakkaan poikansa. Ja Jeesus elää nyt ja aina meidän seurassa. Mulle tuli semmoinen ajatus mieleen, että kun Jeesus on niin kuin meidän tähtemme elänyt ja kuollut ja haudattu ja ylösnoussut, ja että siinä on se, että kun Jeesus elää, niin se merkitsee sitä, että hän hyväksyy meidät isälleen ja sillä tavalla itselleen, että se on ihana se, että joku hyväksyy, Jeesus hyväksyy, Jumala hyväksyy. Niin kuin jossain sanotaan, että Jumala hyväksyy meidät, kun uskomme Kristukseen, Jeesukseen, sillä tavalla. Ja sitten sanotaan tämä vielä, että Isä itse rakastaa meitä, koska me olemme rakastaneet Jeesusta ja uskoneet, että hän on lähtenyt Jumalan tyköä, siis taivaasta tullut. Sanotaan nyt vielä tämä ihana Raamatun kohta. Näin sanoo korkea ja ylhäinen, hän jonka asumus on iänkaikkinen ja jonka nimi on pyhä. Minä asun korkeudessa ja pyhyydessä ja niiden tykönä, joilla on särjetty ja nöyrä henki, että minä virvoittaisin nöyrien hengen ja saattaisin särjettyjen sydämet eläviksi. Että kyllä Jumala haluaa, että me uudistutaan, eheydytään, ja hän tekee sen lempeästi rakkaudessa, rakkaudella meille sen työn, mitä hän tekee meissä. Hän tekee sen rakkaudella niin, että meissä rakkaus alkaa elämään, ja tämä henki niin kuin elpyy meidän henkemme uudestaan Jeesukselle ja Jumalalle sillä tavalla rakkaudessa. Se on kuitenkin Jumala rakkaudessa antanut meidät pojalleen Jeesukselle, ja rakkaudessaan hän meitä niin kuin pojassaan Jeesuksessa niin kuin kohtelee ja kohtaa meitä. Ja niin kuin sanotaan, että Jumala elää Jeesuksessa rakkauttaan meidän kanssamme, kun Jeesus on meissä. Kunnia Jumalalle, olkaa rakastetut turvallisella mielellä, luottakaa Jumalaan, taivaalliseen Isään, ja kaikessa luottakaa ja pyytäkää häntä kaikkea, mitä tarvitsette. Ja hän kuulee rukouksemme, kun Jeesuksen nimessä rukoillaan, niin hän kuulee ja auttaa meitä kaikessa. Kunnia Jumalalle. Aamen.